podcasti lopetetaan Mielekkäiden sarjaan. Eli tämä uusi sarja tänä vuonna, 18-39-vuotiaat miehet. Teemu Ahonen on tulossa aloittamaan ja Ahtonen. Teemu Ahtonen on aloittamaan ja Jyrki. Olet ilma, jota hengitänä. Olet kaikki, minkä ymmärrän. Tänne taipala muita varten on. Silmäs mulle sulla auringon. Kivän tuulin alla jalkojen, sulta saan kuin palamaan, mä voiman voittamattomaan. Olet kaiken se silloin. Vaikka maailman mä voittaisin, mitä jää, jos menet pois, mitä ne minulla ois? Kevään tuuri alla jalkojen, sulta saan kuin palaan, mä voiman voittamattomaan. Olet kaiken isä silloin. Mitä jää, jos menet pois, mitä ne minulla ois? Maailma sai kaikki, oot sä ja nyt lähdetään sitten.